No moi. Se olisi jälleen uusi päivä. Katsotaas paljon meillä on täällä puuta. Meillä on 300. Onks meillä tasan 300? Meillä on tasan 300. Aika hienoa. Okei. Se tarkoittaa sitä, että me voidaan mennä korjaamaan se silta vielä tänään. Ei se haittaa mua yhtään. Mä yhtään olettanut, että meillä olisi jo 300. Mä mietin, että onko tuossa niinku stäkin koko 300 ja sen takia se tuli täyteen vai sattuko se vaan, että mulla sattuu olemaan juuri 300. En tiedä. Siellä lehmä partioi. Joku sanoi, että nuo on possuja, mutta mun mielestä ne on ihan selviä lehmiä. Moni moi. Mikä tää on? Random kolo. Se silta oli muistaakseni tuolla rannalla. Hei, älä kävele puun läpi. Alkaa tulla pimeäkin jo. Ja tästä oikealle. Tuossa on matojakin. Okei, kyllä. Silta on valmis. Täällä on vaikka mitä. Eli siis ei oikeastaan mitään. Korallia. Ok. Laituri. Mikähän tämän paikan pointti nyt sitten niin kuin oli? Ei mitään hajua. Se on joku sininen juttu. Merisiili. Ok. Ihan kiva. Savea. Ja lisää savea. Onko täällä vasemmalla päin? Ei oo mitään. Okei, mennään nukkumaan kotiin sitten. Eihän meillä oo... Ei meillä ole mitään, mitä meidän pitäisi museoon mennä. Tai viedä, ja museokin taitaa olla kiinni, vaikka oiskin. Niin. Kotiin siis. Mennään täältä ylempää. Pikkuhiljaa alkaa tajuamaan, että missä mikäkin paikka on täällä. Joka on ihan loistavaa. Ai että. Ei näy matoja. Eikä mitään muutakaan poimittavaa. Kai me ollaan kasteltu nää. No jos ei oltu, niin ei mahda enää mitään. Heitetään simpukka. Tuo. Ja nuo. Myyntiin. Ja laitetaan nuo asiat tuonne. Okei. Etu. Mennään nukkumaan. Eipä niistä saadu oikeastaan mitään rahaa. Nyt on tanssiaispäivä siis, käsittääkseni. Katsotaan telkkari. Joo, vokkia, tiedetään miten sitä tehdään. Okei, mulla on vähän ekstra... Ei, älä ota sitä pois. Ekstra onnea tänään. Ja huomenna on aurinkoinen päivä. Kastellaan ihan ensimmäisenä nuo. Mä en muista yhtään, missä ne tanssiaiset piti olla, joten toivottavasti me löydetään se paikka. Tai että moneltako ne oli. Mulla ei nyt ole ketään tanssikaveria, mutta... Ehkä Elliot tulee sinne ja... Me tullaan siellä tosi hyvin toimeen sitten. Toivotaan näin. Mä en halua kasvattaa mitään uutta, koska mä luulen, että joka se 28. päivä niin loppuu tämä vuoden aika. Ja sitten käy huonosti. Ai. Eli festivaali on ilmeisesti tuolla. Mun pitää tulla takaisin myöhemmin. Ok. Voidaanko me mennä tuonne suuntaan?
toivotaan. Joo, voidaan. Moneltako se oli? Mä en tiedä yhtään monelta se oli. No, kyllä me se vielä saadaan selville. Tai sitten mä vaan skipataan se silleen, että unohdetaan. Tai niin, lol. Tänään oli tanssiaiset. Tuolla ei ole mitään. Täällä ei ole ketään. Tuossa on joku jävä. Moi. No, ota kuitua. Se ei tykkää tuosta. Voinko mä nyt mennä tänne suuntaan, jos se olisi 8:00 alkanut? Ei sitten. Voidaanko mennä tänne? Tuo lukossa. Me ei voida tänään tehdä oikeastaan mitään ilmeisesti. Olisiko se 9:00 alkanut sitten se festari? Me käydään kaupassa tässä välissä. Kauppakin on kiinni. Kaupan pitäisi kohta aueta sentään. Moi jäbä. Hei! Hei, mä haluan kopitella sun kanssa. Ensi kerralla. Hyvä! Hei, tanssiasto on alkanut. Mennään. Kyllä, juostaan. Hei, jäbä, tuu tanssiaisiin sieltä. Onkohan Elliot siellä? Mä niin toivon. Hei, tuu tanssiaisiin. Juu, ei kannata ytököitä kaivella. Jätän madot varsinkin mulle. Aha. Ok. Ai täällä. Kauppa. Tonnin. Rare crow. Nyt mä toivoisin, että mulla olisi rahaa toho. Se on joku harvinainen juttu. Moi. En oo kokeillut mitään punaista hyytelöä. Emily tanssii varmasti sun kanssasi. Hei, mä voin täällä pyytää niitä. Elliot. Elliot, missä sä oot? Tuo... Eihän tää tarkoita... Elliot. Haluaisitko sä olla mun tanssikaveri? Se tyrmäs mut. Mä sain rukkaset. Onks Liah ja Elliot niin kun... No mites sä? Haluatko sä olla mun tanssipari? Se ei halua olla mun tanssipari. Ois tuonut sun onkivava. Kenen kanssa mä nyt tanssin sitten? Hienot kukat on kyllä. Tuo ei näe niitä. Ei vielä, kun mä tarvin ne tanssipari. Sinä? Kiitti vaan! Sama tunne. Hei, pyydä Marnita tanssipari. Linus. Voiko sä Linus tanssia mun kanssa? Ei. Harvey? Lääkäri? Ei, toki haluu pyytää jotain muuta. Penny? Ei. Mitä? Noiden kanssa mä voin jutella uudestaan. No haluaisin tanssia. Kenen kanssa mä ei olisi vielä jutellut? Sinä? Joo, tosi noloa on tanssia. Sebastian, emojätkä. Sam. Siis... Mä jää niin ilman tanssikaveria. Elliot. Ei tänään. Onks täällä joku, jolta mä en oo kysynyt vielä? Ei taida olla. Aloitetaan sitten.
mä oon pettynyt. Missä mä oon? Missä mä oon? Tuolla. Mä seison nurkassa yksin. Ai harmi. Onks toi Elliot? Taitaa olla. Nyyh. Siinäkö se oli? No sepä oli hauskaa. Oli hauskaa seistä nurkassa. Ei, ei, en mä halunnut noin tehdä. Se ei ole nähnyt korppeja vielä. Hei, mä tiedän muuten yhden jutun. Tuolla ei tun vesikuppi, mä annoin sille vettä. Joo, sepä oli hauska päivä. Ehkä ensi vuonna mä saan tanssia jonkun kanssa. Ai vitsi. Hei, televisio. Living of the land. Okei. Hedelmäpuita kannattaa siis istuttaa. Mikä on tämä? En mä oo siihen istuttanut mitään. Miksi tässä on kasvi? Onko se ollut se linnun pelättimen selän takana koko ajan, että se on piilossa? Ehkä. Noin. Nuo on kasteltu. Mitäs me tehdään tänään? Mä luulen, että meidän kannattaa mennä sinne kaivoksiin. Mitä meidän questit sanoo? Mun pitäis sulattaa kuparia. Mun pitäis tuoda kukkakaali tolle. Ja sitten rakentaa se kuuppi ja mennä sinne levelille 40 siellä kaivoksessa. Okei. Voisiko tää niinku kuukausi loppua jotain vuoden aikani? Mä voisin siitä sitten niin kuin saada kasvatettua kesäkasveja. Se olisi tosi kivaa. Okei. Joo, kyllä me mennään kaivokselle. Tulee tuommoinen. Mulla ei ole muuten mun ruokaa mukana. Mitä tapahtuu mun mansikoille? Mitä hajua? Ehkä toi yksi turnip. Aina meinaan sanoa sitä turnipsis. Palsternakkaa auttaa. Level 10. Level 11. Se on helppo. Okei. Okay. Au! Kuole. Noin. Epäreilua, kun justiin kun pääsen tuonne, niin sitten alkaa madot hakkaamaan. Noni. Älä ollenkaan hidasta mua. Oi, jes. Hakataan toi kuparijuttu ja mennään seuraavalle levelille. Tää on infested, mikä se olisi hyvä suomennos. Siis täällä on paljon näitä ötököitä nyt tässä levelillä. Ja mun pitää kai tappaa kaikki, että mä pääsen seuraavaan. Ainakin mitä mä katsoin jonkun toisen tyypin videoita, niin siinä on justiin niin. Toivottavasti täällä olisi kovin paljon niitä, että mun energia ei menisi tähän. Ja elämää. Ei se mitään, jos energiaa menee, tai no on sekin ongelma, mutta jos mä kuolen tänne, niin se on isompi ongelma. Tulkaa tänne vaan, mä hakkaan. Kop, kop, kop. Nyt sieltä tulee tommonen pörriäinenkin. Ihan liikaa monstereita. Au! Pitää syödä se mun palsternakkani nyt kohta jo. Eiku, mikä se oli? Sipuliko se nyt tällä kertaa oli? En mä syö sitä vielä. Mä toivon, että mä en kuole.
Okei. Tossa on jo niin portaat alaspäin, joten ei mitään huolta. Tämä ilmeisesti ei ollutkaan niitä, että piti oikeasti vaan hakata kaikki. Tänne periaatteessa sama hakattiinkin, mutta... Level 13. Noin. Miksi mä hakkaan näitä, kun mä voisin hakata näitä kiviä, että yrittää sitä kautta löytää sen sisäänkäynnin tai portaikon? Kun jos mulla on energia... Noni, hyvä. Level 14. Kyllä mä lyön sua miekalla. Au. Kyllä tää vähän sattuu, mutta... Ei. Niin. Sinä. Okei, nyt mä syön tuon. Perussipuli. Topaasi saadaan ilmeisesti täältä taas. Mä jostain luin jotain, että mun kannattais antaa noita jalokiviä lahjaksi semmosia tyypeille, jonka hiukset on saman värisiä. Se ilmeisesti toimii jotenkin niin. Level 15. Ja hissi, kyllä. Noustaan ylös. Se oli helppo. Joo. Käydäs tuolla, koska mä oon käynyt siellä pitkään aikaa. Jaha. Se aukeaa kahdelta päivällä vasta. Tää sipuli. Onks täällä muuta? Miksi se voi auta yhdeltä? En mä jaksa noin kauaa ottaa. Nyt meillä on tosin toisaalta toinen sipuli, niin ehkä me voitais mennä tonne kaivokseen vielä ja yrittää päästä vielä toinen level alaspäin. Tai level 20. Noin. Kop kop. Oispa yhtä hyvää tuuria kuin äsken. Noin. Mä en ihan varma tykkäänkö mä tästä ideasta, että pitää löytää monsteriden alta noita käytäviä, mutta... Minkäs teet? Tän tyypin jalkoja vaan lentää. Hei. Au. Mä tosiaan tarvin paremman mieka, mutta... Kaikki aikanaan. Kivi. Noin. Punainen kivi. Voisiko löytyä se juttu jo? Juoksen karkuun. Juostaan taas karkuun. Onko tää ylhäällä mitään? Ei näe. Missä on mun sisäänkäyntini? Hei, syödään se sipuli. Kyllä. Ja kokeillaan tappaa toi. Täällä on niin paljon kiviä. Mä mietin, että tapaanko mä tuon liman tuolta ylhäältä, mutta täällä on enemmän kiviä, niin mä luulen, että täällä on todennäköisempi. Tietysti millä perusteella se laittaa ne tuonne, että onko ne niin kuin ennalta määrätty vai onko jokaisessa kivessä joku tietty todennäköisyys, että se on justiin se. No tossa. Level 16. Ei me tuo pääsemään 20 vielä. Mun pitää oikeesti... Mun pitää päivittää sitä mun taloa, yrittää saada keittiö sinne. Että me saatais niin kun... Hei, jes. Että saataisiin paremmin ruokaa tehtyä sitten meillä näitä reissuja varten. Täällä on vaan näitä. Jostain karkuun. Lima, pakenin sinua. Voitko löytyä portaikko? Ei se taida löytyä. Löyty! Mutta nyt mä oon vasta level 18 ja mua on ollut ihan poikki. Joten mennään pois. Ei mahda mitään. Mä sanoisin, että meidän pitää level 20 yrittää vasta sen jälkeen, kun me on
saatu jotain ruokaa sille, että me saadaan oikeasti vietyä niitä. Moi. Sulla olisi parempi miekka. Ja topaasi. Mä en osta vielä tota miekkaa, koska mun... Paljon tässä on damake? Ei se siis ollut oikeastaan parempi. Eikö se ole jopa huonompi? Mä oon ihan varma. Tämä ei vaikuttanut kovin voimakkaalta kuitenkaan. Niin ei osteta sitä vielä. Joo, mennään kotiin nukkumaan. Kuokitaan vähän matoja. Saatiin kallo. Semmonen me on viety jo tuonne. Joten ei kuin kotia kohti. Poimitaan toi sipuli. Ja toi sipuli. Ja toi sipuli. Ja mennään kotiin. Huh. Moi Eetu, ei sä oot juonut sun vede. Ja pitää kastella se uudestaan. Noi, ole hyvä. Onks me jotain, mitä me halutaan myydä? Toi. Noi. Topaasi, eikö me olla topa... Niin, mutta jos me tarvitaan niitä siihen ihmisten lahjomiseen, niin laitetaan nää tuonne arkkuun. Hei, please! Noin. Ai, tuollahan meidän mansikat on. Ehkä mä otan ne vaan mukaan tästä. Rare seed. Niin, jos se piti syksyllä kylvää. Ja noin keväällä, mutta emme ehditä niitä kylvämään. Mennään siis nukkumaan. Hienosti kastelin sängyn. Level 2 mining! Kyllä, kiitos. Ja mä voin tehdä portaikon. Ja saatiin meidän kirvestäkin paremmaksi. Okei. Mutta ehkä me lopetaan tää jakso taas tähän. Ja jatketaan ensi kerralla. Hei, kiitos taas kerran, kun katsotte. Ja muistakaa, että jos tykkäätte tästä sarjasta, niin jättäkää ihmeessä tykkäys. Tai painakaa sitä yläpeukkua, koska se auttaa mua oikeasti tosi paljon. Nähdään taas ja moi moi!